Pitää tätäkin välillä pelailla. Ootas. Eikö oota? Joo, minä kuulen ääni. Et kuule ääniä? Eli ei tuu äänet läpi. Onko sulla jäänyt parsekki äänettömälle? Ei, on äänettömälle. Ei kun hetki, niin ootas. Taisin löytääkin vielä. Noniin. Taas tulee ääni. Joo, sitä jos se käynnistyy, niin sen nykäisi tuon isot kaiuttimet on. Aa, jos sitä me ajattelee, että ei se tuota... Tässä ei ole mitään, mitä me ei pystyisi omalta puolelta korjaamaan, jos se ei toimisi. Aino, mitä parsekki välillä tekee, että se kaikuu sen äänen silleen, että se kuulisi omaan äänen. Onko tää kenttä sellainen, mitä ei tule normaalisti? Ai niin, tuo Pekliland. Niin. On. Ei näytä tutulta, lähdetään katsoa sitä. Täydellinen aloituspaikka, ihan täydellinen. En tiedä, ei tää mahtu. Alas. Hyvä, toinen pallo ei tehnyt mitään, mutta toinen otti aika kovat. Mahtavaa. Ei niinku mennyt ihan tasaan nyt pisteet. Tää alkaa tuntua niiltä kentiltä, että talo ottaa aika rankat edut. Et uskata. En hitoskaan siulla avaamassa vihreille ilmaisiin pääsy. Sinnehän se sit kyllä nyt menee. Pöllöltä pois mitä ei saa. Ei, ei tässä kentässä pöllö ei saa hyvää aikaa kuitenkaan. Ei jää hirveästi harmittamaan. Vie vähän ajattelin ottaa longstoi tuon seinän kautta tuohon pinkkiin, mutta ei sitten. Paskamainen mappi, en oo fani. Siihen tulokseen me taisin kyllä viimeksikin tulla. Me luulen, me ollaan samaa mietitty aikaisemmin, että tuleeko tämä mappi rotation, niin sitten me tuli siihen tulokseen, että tämä on paska. Ottaa. Kysymys kuuluu, että pääsis mie sinne. En suora. Se on paha. Se on paha. Joutuu ulottamaan tuuri. Voitit joka tapauksessa. 30 tonnia tippuu ja samut huti. Pinkki, pinkki, pinkki. Tuplasi piste. Sen sieltä olisi sanonut 30-80, kun osuit. Enää ota yhtään. Ei se tuolla paikassa tee yhtään mitään, mutta... Ha! Oli vähän ilkeä se paikka, se vihreä. Ei muuta noin huonosti ikinä ennen ottanut tollaista kourua. Et ole tässä vihreä. Hitto, lähtisikö vihreällä? Nyt en ole ihan varma.
Saattais osata se toinen pallo, kun mennään alaviisto. Ei osan. Et yes. Sinne! Joo, minä en oikein ymmärrä, miten tällaisen sen toisen pallon ponkassa, kun se pitäisi pompata niin päinvastaiseen suuntaan ykköspallosta, mutta se ei vissiin päde korkealta, että se hyppää niin peilikuvana sivusuunnassa, että se menee aina yläviistoon toisessa noin. Sellainen haku. Piti se itsekin lähteä hakemaan, kun siekin kävit hakemassa. Hyvin se vie kaikki ylimääräs toraasta. Vaikee. Aika paha. Olipahan tuo palikka tuonne alle. Et käynyt raapasemasta pinkki. Hitto, ne kumpikin on ilmaisia. Ei, nyt on vitoses vastamagneetti tänne. Vähän sai. Olet johos. Vaikea arvata mihin mieleen. En miekin olisin lähtenyt. Et nyt mene yhtään se pinkisuutta. Ratkaisu shotti. Missä se pinki? Niinhän siinä käy, kun ei saa laukasta suoraan, onko se vihreä tuli niin paskaa paikka. Ja tuolla ei enää mitään kerättävä. Elikkä olisi pitänyt jättää ottamatta se vihreä. Siinä olisi ollut varmat pinkit ja kaikki siinä vaiheessa. Nyt tulee pisteitä. Yhden oranssikon olisi ottanut lisää, niin olisi ollut orangeattakki siinä. Ilkeeseen paikkaan pari. Eikö se ollutkin? Siinä. Strategioita. Valintoja. Minulla ei ole mitään hiu toimista mun strategiaa edes. Ei se enää toimi, se saa niin paljon pistää. Olisi se toiminut, kyllä se olisi yltänyt siitä. Vittu yltti. Minun pitää saada ihan hitoista pisteitä. Ei. Riitti, yli 100 000. Ei hitoissa riitä. Pelkkä pinkki ei riitä. Jos olisi tullut pinkki plus 50, niin no itse asiassa. Sitten olisi tullut just ja just riittää, niin kuin tonneli.
Ja siellä on tänkin. Siellä olisi niinku insta-voito enemmän kuin vihreä. Ei tällä hahmolla aikana tota vihreitä lähteä metästä. Tällaisessa mapissa varsinkin, niin siitä on enemmän haittaa kuin hyöty. Ongelma on, että siellä saat sen puupuulla. Space Blast! Yritä yhtään tollasessa sijainnissa. Nyt en tiedä, antaisinko toisen vai ottaisiko pois. Tai emme sen vie ihan, että siihen saa sitä. Ei olisi kannattanut. Metsi eikä paljon osaanut. Ei varmaan osu kohan. Osu. Osu kuootti kärsivällisesti. Vähän seuras sitä. Siihenkö tähtäistä vai yritkö saa siitä lähemmästä? Mie ajattelin, että se osui jompaa kumpaa. Ja ajattelin, että no niin lähellä toisessa, että nyt on pakko osua jompaa kumpaa. Perkele kävi vielä hakee sen. Ettei me ole niinku yhtään paine. Väärään suunta. Vitu sininen tuli eteen. Vielä enemmän paineet. Aha, sehän lähti. Lähti yllättävän kovaa. En lähde pinkin kautta tässä vaiheessa, en hitoossa. Tämä peruspektikin on minun vasta. Tää se vasta onkin. Siu. Siu räkää bonus, käytkö hakkeamassa. On tosi vaikea sanoa, olisinko mie lähtenyt ottaa sen. Se saattaa antaa paljon parempaa paikkaa se nyt seuraavaksi kuin sama hahmo. Tai sitten se antaa ihan paskaa paikkaa, siitä ei tiedä. Ihan yhtä paskaa. Ei ottanut oranssia, otti pelkkiä sinisiä. Muuten tuota yhtä hyvä kuin se siushottis. Aha, sieltä välistä sitten. Tämä on vittu niin tuulipohjainen peli, ettei toista. Tää kenttä ainakin. Ja siis jotkut kentät on skillpohjaisia, mutta tää ei oo yksi niistä. Meinaatko taitta? Suoraan vasta. Mä käyn sinne puoleen. Vittu, otti yhden. Ihan perseellä on, mutta olisi voinut mikään huono. Nyt on aikaa, se kerkis just siihen, ettei just päivänä siihen, kun ampuu. No, tää kenttä on jo ratkennut. Taas sieltä tulos jotain palikot siihen, ettei. Joo. Kovasti se vittu koittaa vaan rinnalle tuu. Tuu riittämään, mun pitäis saa kaikki loput, että se riittisi. Monta kertaa mennä sitten oranssin kerätä. Tässä on trippapisteet aina. Tupla ja tripla aina, ja monta kertaa se osuu siihen samaan.
Sitä mitä mie on. Mie on tää, ei saatana. Alas, alas, ihan suoraan. Eihän se mene. Ja sama reikä toisen kerran, ei mitään pistet. Yhdet paskemista, mitä tällä hahmolla on ikinä antanut. Pakko hakea siltä tossa. Nyt suorilta alas, niin, ilman mitään. Niin, tulee Yes. Mies on täyttä varma. Ei, nyt ei tuu pisteitä niinku ei mistä. Yleensä täsken tässä saa hittoosti. Ei niinku ei pisteen pistettä tarjolla. Tuli vähän nihkeet. Sinä oranssi tähän paskas paikasta. On, nyt sä oot paskaa noin kaikki. Sieltä pinkki eikä mitään muuta. Okei, en olisi ihan uskonut, että se tossa kulmassa lentää. Ei oo miuma. Siellä on yksi osuu. Vittu, me yritän heittää sen. Se ei ottaa. Joo. Minun on pakko osua. Ei välttämättä. En jaksa laske paljon menneen. Itse asiassa aika siinä ja siinä. Ois se riittänyt melulle. Esplorkki. Hyvä trakäbonks heti alkuun, ei oo huono paikka. Tulä! Tuo suus Plorkille niinku oiva paikka. Etkä me hakee sitä? Et me hakee. Eihän mie nyt sillä enää mitään tee. Ihan vaan, et saadaan se tulta pois. Siinä on rakassa hirveä kasa ympärillä. Saata. Killshotte, mutta ei muuta tullukka. Kerran. Jos pitää, täällä ei ole mitään tarjolla. Ysi jonkin verran. Elää saa. Pönttö se on aika jees. Nyt... Tuplasin pisteet meni... yhdellä shotilla. Meni ohiikin pöntön takia. Totta kai se karsi sinne suuntaan, missä ne oli ne kerättävät. Hitto. Hei, piti vähän kostaa. Etkäkään hakee sitä yhden yhteen. Ah! Oi vittu. Paha. Ansaittu voi. Se on skill set. Tämä oli skill set. Hyvä, kun vieläkin ihan pisteessä, vaikka sulla tuli puolet enemmän voittoja.
Pöllöporosta no, niin hyvässä paikassa, paikka. Ettei mitään rajaa. Ne vittuutit vihreät. Herätään sitten kaikki siellä. Olet mie saa mitään. Jep. Se oli idea, se oli idea. Ei voisikaan tosta reiästä jotenkin taittaa sisälle. Sellas. Yllättävän lähellä se ihreitä meni. Miten saa lähteä yrittää? Saatana, jos sitä ei olisi ollut sitä sinistä, niin se olisi ottanut. Hyvin se viistää, niin nyt ei hae. Vaikee. Ei sitä pitäisi vaiheessa ottaakaan enää, kun sit tuota, se tulee se toinen vihreä niin helppo paikka. Voitit. Ei maha mitään. Ei maha, ei yhtään mitään. Sieltä vähän lävähti pisteitä, jos et saa molempia 50. Jätän sulle mahdollisuuden. Mä en sieltä vaan kuvaa toisen ja otan pöllöt, mutta... Ei se luo, että mä tonne pääsen. Siksi me jättiinkin sen siulle. Miten jos tässä on tuo tupla, niin antaako se kaksi palloa tuonne puolelle 100 tonne? Anta. Se nimenomaan antaa kaksi palloa tuossa loppuus. Samalla tavalla kuin kurpitsalla se päivänään uudestaan sieltä alhaalta. Taas plorkki. Olisi ampunut ihan samaa kertaa aloituksen. Ei olisi ollut mahdolliset näin tällaista kentästä, jota on ranssi. Ei kuva. Nyt se tulee tänne. On se mahdollinen, mutta ei mikään helppo. Ihan jees, ihan jees. Ei paha. Ei. QR-kuuden kyllä kelaa se asiassa. Vittu, nyt tulee score. No jaa, lähellekäs samaa mitä se uekka on. Haah! Ihan vaan, kun se on poissa. Siis niin miekin tästä lantaisi olisi ottanut. Sanotaan, että jos mulla olisi ollut lohikäärme, niin sitten ne nähtiin. Pois sieltä. Ei sinne! Se oli siinä. Tää kenttä oli tässä. Harmi, ettei sä slaidannut koko tota slaidea, niin kuin me suunnittelin. Tuo oli paras mahdollinen yritys. Tää oli tässä tää kenttä jo voitit.
Käy nyt vielä hakemaan. Jätti yhden. Antaa hitto mahdollisuus siulta. Ei. Siellä oli pysäytin. Sieltä se iski se imuri. Eikö ajattelut, eikö onhan me pisteessä johossa? Oot se nyt. Se on niin monta voittanut putke. Pura pizza, ei, kelpaa. Ei helvetti. Tekis hitosta mielyä tohon, mutta en ota riski. Ja pitää käydä. Saa tämän palikat toisellakin kierroksella. Ei, se tulee menee sen samaan reikään. Se pysähtyy tuonne hitoon oikealle ja tippuu sinne ihan samaan koloon, missä käy. Tässä kentässä on vaan mahdollista, että se menisi mihinkään muualla. Oho. Hitto, kun vältti pinki, se olisi ollut aika kova. Eihän se ollut siinä ja tää kenttä. En usko, tuo oli yllättävän huono täällä hahmolla. Ei paska, mutta se on paljon paremmin. Et mene sinne. Hyvä. Vittu. Etkä ota sitä uudesta. Emme uskalla sinne tähän. Mitä? Vittu, en kerennyt. Hitto, kun noin hevo päästä. Mitä hittoa? Täydellinen shotti, mutta ei vaan mene. Niin, he ei voi päästä. Ois voinut jäädä tohon väliin. Laidannut sen. Vähän pistetäkin. Tietenkin riittää. Ei ole kentät jo nyt antanut, ei mitään jatkoa. Nyt joku alien siulus sieltä. Ei, vielä pahempa. Ei tuo tässä kentässä onneksi niin johtaja. Ei oo mitään kouluja tai muuta. Ainut syy, miksi antaa hitosta pistet, on se, että sä saat pinkin. Mikä on hitosti alle piste? Niin on. Ei päässyt samoin, vaikka näytti hyvältä shotilta. Surullista, todella surullista. Sieltä vielä slide. Enkö riskeeraamaan? En lähde. Onneksi en lähtenyt. Ratkes nyt tässä. Aika kovaa ole. Kyllä sekin yllättää hyvin. Hurjat 5 tonnia vastaa 70. Hehe.
ettei pii jättää mitään riskejä, että sä saat kaikese. Etkä ota... Kato, kiitos. Jee! Kyllä, nuo pisteet vielä tasoitetaan jossain vaiheessa. Voitossa en enää tuohi. Otatko pinkki? Aion ottaa. Ai niin, kun siellä ei ole vittu mitään se... Ei niin, kun se keskireikä on tyhjä, niin saadaan samaa ottaa. Siellä ei ole mitään keräämisen arvosta, vaikka se pääsee sit sinne sisälle. Suoraan alas, suoraan alas. Ei, on sen liikaa kerättävä. Aspi. Nyt alas. Et me vahingossakaan ole. Ei, yhden. Riittää, riittää. Miksi sä antaa sitä pinkkiä tohon kierteeseen koko ajan? Erkin, ei, se meni rikki. Olisi. Voisi. Joo. Kai sä tiedät, että siellä ei ollut yhtään oranssi. Tää. Sano, älä muuta. Miksi et ampun? Siinä on just täydellinen paikka. Vittu vielä kävi hakee uudesta. Ja sieltä... Oho! Outo. Terve! Terve! Aha. Hehehe. Eikä siis auto, kun lähtee räpyttää. Mie en ois ottanut riski. Oli vörtti, mutta en ois uskaltanut. Paskaa. Ah, ei antanut longshottia, kun se oli niin, niin kuin läheistä toista, minkä siellä sai. Ei sanoa kipaa. Vähän kaveen. Ei tuota sitä. Eli, tässä on ihan järjettömät piste. Et siellä paljon tarvi. Kaksi oranssia, pari sinistä, se riittää. Tai se näin. Riittää. Hyvä aloitus. Ihan vaikuttaa siis, että aina slaidat toi, nyt sain kerrankin minä. Todellakin slaida taas pystytä. Enemmän sieltä väärältä puolet, mihin ei päässy. Typerä, typerä. Elä, ei! Ah! Mikä sahma mulla oli hyödynks me tosta jotain kurpitsaks miulolle? Uppuu! Kato perhana! Extra! Extra! Nyt missä oras... Nyt mä hauton vihreä, please. No ei se hyväkäs sinulla onneksi. Otti sen just sen yhden pinkin sieltä, muuta se ei tehnyt mitään. Tää sitten melkein loppupeli niinku ilmasta. Okei, sitten.
Hyvin siltä vaan katsoa johonkin ne longshot mahdollisuudet. Mun pitää ottaa nyt, niin alkaa oppi, miten tuota pois. Siis todellakin, todellakin. Itse tekisin ihan samaa. Oi terve! Mie saan sun jo elvis. Et tii. Sulla ei oo enää ensi kerralla tuota. Joo, se niinku loppui just siinä vaiheessa, kun sitä tarvii. Nyt kun sitä alkoi tarvii, niin... Sen takia mä otin sen helpo siitä pois, koska muuten sinä olisit saanut sen nyt. Hitto, se olisi tuosta vielä hypännyt sinne. Hitto, en katsonut, menikö se yli vaaliisi. En voi hyödyntää sitä sun shottia. Oikein nyt tii. Enpä oikein tii. Mulla on hyvä fiilis tästä. Mahtava kenttä. Mahtava hahmo. Molemmilla perskärpiä. En varmasta vakkaa olla. Kuuluu, pääseks mies? Et vituussa vammatta kalloa. Peräreijän kautta. Melkein päällä. Lähetkö hake? Todellakin. Muuta meni aika paskavälillä, mutta tuo pinkki oli niin optimaalisessa paikassa, se autto. Ja taas perään reikä. Ei! Ja ihan samalta alkoi äsken, että vaan vapautit miivulle sen. Hitto, kun tekis meillä ampuu ensin oranssi kautta, ettei vaan käy silleen, että se menee suoraan alas. Ottaa se jotain. Koska, mutta on se jotain. Menit muuten se pisteessäkin ohi justiis. Siitä mientiin. Hyvä se kala asettyi just siihen ilmassa pinki ette. Mietin 8 kertaa sinun jäljessä. Ei se pahaa, ei se pahaa. Ei, yksittäistä paskanapsua kaikki loput. Ei paha, ei paha. Mitä sä ajattelit tehdä? Nimenomaan just, että nyt tota, jos me yritetään feilaan. Ei kantanut. Mitä tahansa minä halusin tehdä, niin minä en halunnut siirtää kalaa. Hampa tulee ette. Siinä he jyystää ees taas. Pinkki! Eihän me ole lähelläkään pisteessä. Eel. Kato. Ilmaspunuksia pupulle. Ei hattua tässä kentässä. Ei spookipolleja tässä kentässä. Voitit. Hattu oli ja kriittinen täsmäpis. Se ei mei haa kaiken.
Päästä kiinni, mun bonaari. Tähän? Ei. Alas. Meni sinne samaan hiton väliin. Nyt se imee sillä hatulla sen vihreästi ihan ilmassa. Yppiä spooky boo. Ei lisää hattu. Näin se enää kenttä tyyppi. Ei, kultaiselle meni. Se on mahdollista. Lähenkö Pink? Mie tarviin sen, mutta mie minimoin tappiot. Mie otan häviö, mutta otan niin paljon tästä lopusta saan. Pinkillä mulla olisi ollut chanssi voittaa, mutta... Tää on turha riski tässä vaiheessa. Koska sit jos olisi feilannut, niin sieltä sanohan hitoista pisteetkin. Tää on kans toinen kenttä, mitä mie en pääse ikinä aloittamaan. Tää on ihan paska, mä pelotti kukaan vaan. Pyrämin! Saatana. Nyt on mahdollisuus. Ja jos menee yli puolen väliin tota taulukkoon, niin se oli siinä. Ei ollut ihan lähellä puolta väliin. Vittu, miksi miule? Miksi? Miksi? Voi vitu ikee, tää yksi paskiaan on tossa ees. Mitäs teet? Aika optimaalinen shot, ei se paljon sitä missä. Pitäis lähteä Pinkille nyt, mutta... Ei sinne pääse vieläkään. Mietin se optimaalisemmas. Oi. Aha. Ei sinne! Nyt. Tos perki. Mie arvioin 45. Te saa tuolta meinaa ihan kaiken. Eikö 6 kaiken kaikkiaan? 41 tuli ja sitten vielä 5 tonne. Hyvä se on nyt saa niitä pisteet, kun niitä tripleskoreja ei enää ole. Tripleskoreen vuorot oli kumpikin 2 000 iskuja. Eikö ostaa, kato naitsit sinua? Nyt lähettiin isolla riski. Vittu, se tuli eteen. Ei mukaan antaa riskeerata tässä vaiheessa. Selvä! Miun kannatta. Ei hei! Eiköhän se osu. Ei osu. Osu se jotain kautta. Pinkin kautta osuu. Ah!
Ak. Ei, minä pääsen aloittamaan. Ei ehdottomasti. Hyvä. Nyt kun sinä otat sen paska, niin sitten tulee jokin tähän minulle se viikko. Ja siihen! Yes. Voiko enää paremmin mennä tuossa? Oikein. Hyvä, että se menee pelkät siniset puolet läpi. Antaa se hitost pisteitä, mutta se olisi voinut olla pahempi. Tähän johonkin vihreä. Ai. Ei tuo pahaa. Pysä, sinne vie. Hyvä reikä tuossa keskellä. Ei ole ihan helppo shotti niin. Sieltä löytyy heppa shotti. Tuo oli oikea valinta, sillä on niin paljon kerättä, vaikka aina long shotten sanotaan niin paljon enemmän muuta. Kato. Pönttö pelasti. Näkyy hakee niitä pois, se kaikki siellä. Miksi sinä teet tämän minun? Mikä riski? Lähehän kokeile. Tuo yksi palikkaa tuossa edes. Siitä on slaida, niin se on kuvaa. Jos sun tohon menee siniseen takas pois, ei nota riski. Ja valintas riskejä, jos kannuttan. Antako suor? Anni pahas. Eipä se hirveästi auta enää näillä pisteillä. Lähetkö riski? Todellakin, me tarvii ne pisteet. Oranssista alas ei olisi antanut mulle yhtään mitään. Lähetkö vihreämpää? Mennä sit yli. Voi tulla. Oi vittu, se on ilman. Flower! Lower power kyllä kelpaisi. Nyt sieltä mitään muuta. Vitu hyvät triplet. Kelpaa. To.
Ja sieltä slaidi. Ja sieltä se toinen slaidi. Yes. On se jotain. Ei vittu, minä unohdin, että sulla oli triples. Joo, se edelleen meni niin hukkaan, ettei sitä voinut muistaa. Minä kyllä muistin, että se on, mutta... Ei, täällä on vähän aikaa ole semivaikeet sotteet. Joo, ja sit se saa tollaset tähän väliin. Ei, pitää tehdä, kato sinulle vähän... Vähän saatan, oho! Ah, ei ollut suora. No ei oo, kun se ois tossa. Jep. Ase siitä. Ei oo suora. Tekis mie ampu tosta, mut sit jos se feilaa, niin sit se voit ottaa suoraan sen takia. Vittu. Tämä se on lähtenä. Todellakin se pitää kokeilla sit pinkistä joka kerta. Yes! Hei tähän siihen, hitto, kumpihan sä aloitti tän, mie muista. No pitää jossain välissä heittää sille, mikä käy vessa, sit siellä saat valkata kentä. Pitää olla sille, että sulla tulee aloitus, on no nyt tos tullut. Nyt on paha. Vittu, sulla on pöllä. Aha. Ah! Miten? Jää vaan kierteet saamatta nyt on toki. Tiedätkö, mie en ois ottanut sitä. Pöllö ois kuitenkin välttänyt seuraa, nyt se kyllä vetää nuo koko kierteet ja kiertee kautta pinkki. Ei mene kierte. Pinkki se menee kyllä. On se jotain. Ouch. Usinko? Huh. On se, kun kierre, jotka ei luonut vielä kellekään. Aha, se kertoo niinku hake kirjaimellisesti kai. Aha! Orange attack! Kaksi pistettä! Ei paha! Ota pinkki! Pinkki, jos riittää, että on voitto. Nyt mie aloitan seuraavan, eli tämän pelin jälkeen mie kävän sen vessassa, niin siellä kärketettiin sieltä mappin. Joutuu toki, hitto nää kyllä nollautu siinä vai sen tiiäkkä. Tai ehkä sit vaan joutuu pitää tauon. Niin... Okei, lähde painaa pauseen. Sieltä pääsee vaihtaa New Level, joo. Mut se vaihtaa vaan sitten vuoro. Se on totta, joo. Antaa sit vaan pyöri sen kentään, mie lyön sitten, kun se tutkuu sen. Joo, sit on parempi vaan siinä vasta pitää nauhoituspausse, että laittaa pausselle sen recordingin siksi aikaa. Et mene sinne samoihin uudestaan, tuo on hyvä, tuo on hyvä. Ja saa sen, mutta mitään muuta. Kävi vielä hakee se ekstra.
Tää säädet aika pätkiä. Oho, nyt vähän antoi lisää. Nyt on jäljeksys. Saako ne muka tahtia toisiinsa nähden noropeilit? On. Selvää. Ihan ilmanen paikka, mutta ei vaan kimpussi. Paljonko me jäljellä? 8 000. Käy ottaa se. Voitit juuri peli. Aika lailla. Toivottavasti lain kulmat se on vaaran. Just niin kuin me suunnittelin. Ja välttämällä 5 000. Loistavaa. Käy sää kuseen ja käy pihaan. Joo, tehdään niin, tehdään niin. No, en lähde aukomaan tuotessa. Omaa mä. Tämä meni hyvin. Ei taitu ihan tuo. Tää sitto me sitten. Mikään haluaisi siulaa vasta. Se jopa. Ei hitto, santo kaikki pinkit ja kaikki. Osaako se mennä sen sisälle toisen puolen? Ei. Avaaminen maksoi peliin täysin nyt. Ei! Missä ei ole yli 3 000 per shotti enää saatavissa. Siellä oli ihan niillä bonuksilla. Mennään riskillä siitä. Pakko mennä. Katkes sillä, kun minä avasin sinulle sen bonuksen. Niin katkes. Ei saatana heppa tässä. Nyt on kova.
Ei päästy kai saatanan väliin 3 kierrosta. Ei. Kitut. En lähde aukoa sitä sinua. Tehän mietän homman tekisin. Hitto, kun kadotti noin nopeasti. Kysymys kuuluu. Sillä tuli paskaa paikkaa pinkki. Ei sillä niinku tee yhtään mitään. Kova auki siitä mortaroit sinne. Elä, tule. Hyvä. Toski sulla on enemmän hyötyä siin. Mitä sulla vielä oli? Yyy, mutta ei sinne hittoakaan täsmäpisteen. 3 shottia, josta yhdestäkään ei ollut hyöty. Tää paska mappis. Tää on ihan hirveä mappi, jos joku... Tää on vaan tyylissä, täällä ei oo mitään. Kaikki liikkuu, tuulipohjasta paskaa, täällä ei oo mitään niinku sellaista... mielenkiintoista. Tää on vähän tämmö. Saimme 12 tonnia kaan, ei mun vali. Ei naura, jos sä saat sen. Eikä... oho. Eikä tulis mitään. Paskat pisteet silti. Vähemmän kuin miekaa. Ei oo double long tässä pelissä juttu. Vuotta myöhemmin keksitty keksintö. Mie saa enemmän pisteitä nyt kuin... siis... oho! No seuraavalla set saakka mitä, kun sulla se paskashotti, millä ei tee yhtään mitään. Vittu, missä se just? Recovertti erikoisshotti. Ei. Siis mun mielestä tuo lohikärmen bonusahan sysipaska, se on paskempi kuin perusshotti 90% kerroista. Joskus tapahtuu poikkeuksia, mutta yleensä se on paskempi. Okei. Okay. Käy sit just tollekin. Ja että nyt se pitää sitten pisteet takaisin sille, että haista. Ei, täällä on 2. No, hommia voittaja. Ja 50. Tukkana sinne.
Ei. Lähetkö Bonarille vai? Lähen, koska sit se antaa se seuraava sellaiseen paikkaan, että siet saa sitten. Siinä on niin iso todennäköisesti, että se antaa sen jonnekin tuonne alakertaan, sit mies avaa ilmassa. Nyt jos se antaa sen hyvää paikkaa sijoille, niin sit tää kusi täysin. No just. Nyt mulla on se paskashotti, millä me en tee mitään seuraavalla vuorolla. Muuten tuo ei olisi vörtti, koska sille ei tule samaa pistettä. Ihan siltä pois strategialla käytiin ja nyt kävi näin. On se jotain. Hyviä targetteja. Toinen taittuu, mutta ei tainnut ihan taittua. Korkealta ja kovaa. Uskon nyt, että se sinne pinkille on menossa. Se sörkki menee ammunt jonnekin. Ah, ei riittänyt rangi. Ei hitto, sillä on vielä yksi sörkin jäljellä. Ei se sinne ylös, tai tuossa oli aika auki. No vittu! Mie luulen, että tosta olemasta olisi riittänyt superlongiksi. Mie on tyytyväinen. Nyt mitä vaan paitsi toi, mitä vaan paitsi toi. Jes. On se mahdollinen, mutta juut tekemään töitä voito, ette. Ah! Selvä. Tuon lähempä enää voi osumatta viistä. Teet se hiuksella hipas. Raapas naarmu siihen, mutta ei lasken. Arvi naisen ilmanen shot. Thank you.
aikaa tää paska menee ulkopuolelle sieltä kaarsta. Liberty. Se nyt on vähän miten sen otto. Siltä pois. Ei saata. Yes. Joku sanoo sen pinkin ton. Sitä ei niinku voi välttää. Sieltä. Lysähti. Näköjään sieltä. Ei se ei slaidannu yhtään. Pysähty siihen kouru. Otti ja parkkeras. Veit sit niinku kaiken kerättävän. Todella. Saata. Nyt skills otti fails pahemman kerran. Hei! Jaa. Availla, availla. Voitit silti, sulla on niin paljon enemmän pisteitä, tuo ei riitä. Jos pinkki ei tuu tähän, mä en tiedä, se voi ehkä saa tosta. Ei. En tiedä. Ei hitos. Päässyt lähellekkä. Tuu pumpkinit. Vähän mie tekisin ton kanssa. Ei mikään hyvä. Ei paska, mutta ei hyvä. Onhan se hyvä, että me saa pinkin. Saanko minä pinkin? En saa. Et kyllä saa siihen ton pinkin, jos saat ne aika kovaa. Oikein tiiä. Tää kenttä menee siulle ja sen näkee tässä vai? Koku se sit liikaa vihreeseen siinä alkupäässä. Ei siinä muuten mitään mut kun ravustimessa menee hukkaan, että pääsit käyttää ne. Ennemmin ravustimet hukkaa, kun siellä on toinen mahissa 30 tonnia. Se on vähän miten sen ottaa. Neljätoista tonnia jäljessä. Okei, me ihan vitusti edessä. En oo enää, olla tasoissa. Voitit. Ei tarvi paljon. Tää plus yksi. Riitti. Riitti, kun sulla oli enemmän kertoa, niin... Se on pari parempi hommaa. Ei se näkää sitä vihreätä siitä, mutta se ei ikinä ota sitä vihreätä tästä ei kasva.
rikoit sit sen toisen slaidin, etten pääse tekemään niinku viikin. Tärjälläkin. Kova ajatus päästä sinne slaidin. En lähde yrittämään. Mielä he riski. Terve. Insta voitti. Kävin slaidaamassa sen. Yhtä vuoroa myöhemmin. Tarkoittaako se, että ne on kovaa? Vai koskiks vain yhtä vuoroa? Et vähän hyvin. Kerää se kaikki pois. Vittu mit on nyt pääsi. Vittu ikään. Aivan liian riskiplään. Aha, nyt se tulee. Toi ei tuu ravuustimelle. Ees mitä homma vielä korjaisin. Ei. Paha yritys. Voi, vaikka ampusta kuttiin. Fiksu veto. Ei saatana. Ei. Vähän otetaan kiinni pisteet. Helvetin kuusta. Taas sinulla peli. Eikö sinulla kukka minulla peli? Alas suorilta. Nimenomaan sillä alhaalla pinkki sinne just. Suoran anto sinullekin. Vettää suoraan. Tosta se on suoraan. Vittu kynää, kun se minun murroi. Nyt kävi näin. Kynään kärki tulee tökkämään. Kynää tulee tylpällä päällä soha-asemaan. Enääkö mene tyhjentää sitä kenttä? Todellakin, pöllölle ei jätetä mitään haettavaa enää. Silmät kiiluu siihen malliin, ettei varmasti ansaitse mitään. Sieltä maksimumilla silmät ahnetti. Nyt on sun silmät ahdettu, ikillä on kova. Pölleen pyörii silmät hullulle. Näkee ahneena siellä mahdollisia saaliita. Kun siellä postit sieltä niitä. Niin oli, nyt se antaa sinulle 100 000 sieltä, kun se on kaikki vapaan. Ja pinkille kynään kautta. Joo, joo. Arellakin. Ja vähän yksi aina, mihin niinku voisi edes... olla teoreesti mahdollista osa. Hitto, se sitten on sieltä jotain muuta vielä. Ei. Voitit just.
Ei niin. Ollut mahdollisia paikkoja, niin kuin avasi. Ei ollut, ei. Haastava loppu oli. Kumman sota? Ei. Valintoja. Mikä Claudia? Rapu. Mikäpä muukaan kuin paskarapu. Se on jännä, että se pyörii aina eri tavalla, vaikka se shotti on niin sama. Niin joo. Otatko siihen kakkaraa? Siitä aivan suoraan aloin. Nyt jonnekin tänne se vihreä. Aha. Se todennäköisesti näin näköi. Etkö ees suvi? Lisää paskabonuksia. Ei me enää tee mitään, me en halua heppabonuksia näin lopuus enää antaa. Heppabonukset, jos saa loppupelissä, niin se on OP. Ei vaan tuu räpsytti mielu. Voitit. Siinä olisi ollut skillshotti. Että tekis mieli. Aha. Sininen paska mun murro. Nyt me sain sen, mut se ei nauppii. Oi vi. Ai tää on. Voittaa tai hävit. En mie hävisi just. Ei tiedä vielä taatusti. Suoraan ylös. Montahan pomppu se ottaa tosta. Nyt lähti. Ja 50. Se oli melkein 100 tonne. Todellakin. Ravuusti loppuaikassa olikin ihan jees. Hirveen. Yllö, mutta vaikee saanti. En valitu. Ja vaikee saan. Ei on se mahdollinen. Välähti. Mie näin se välähti, se on mahdollinen. Tule takaisin. Ja näin sen. Yrittää huijata perhana. Jotain hyvää sisätsi tässä vaiheessa. Kertomaton on pieni. Ei yleensä se tule enää alussa, jos tulee. Tästä tuli pöllöshotti just. Mikki on tuolla. Osaasko se lonta? Hitto, se feilaa sen pinkin. Aika paska. Ois voinut olla paljon parempikin. Vaarallinen shotti, mut hyvin toinen. Pakko, pakko. Siitä suoraan. Okei, pysäytin. Kova oli yrit. Mm.
niin tappiot vai yritänkö? Ei range riitä, ei voinu yrittää. Ois pitänyt minimoida tappiot ja ampuu uudestaan huttiin. Se edelleen huttiin maksoi peli, jos olisi saanut sen, niin olisi jättänyt sillä kaksi niitä, mutta eikä muu huttiin siitä, niin se tuhousmahdollisuus täysin. Sinne meni se piste kiinni jo. Mie aloin huomaamaan, että sä oot liian lähellä. No voi vittu. Kumman sotat? Pinkkiä vai vihreät? No mitäpä Lotto? Tää ottaa tää paska molemmat. Tulee takaisin. Otti sit molemmat puolet. Nyt mulla ei ole mitään. Todellakin. Eh, kumpi minun kannatti ottaa? Mitä minä nyt sijoit? No pinkki tietenkin. Ekstra. Ei saa. Auta paskaa, tässä mä pistän on niin harvassa näet, että se ei tuu muuttaa mitään. Äkki kiri vähän kiinni. Otatko riski? Todellakin. Aika kova. En mie muuta saa mistään pisteet. Kato, kun sattui just sopivaa paikkaa, pinkki. Älä sitota mitään. Kokeilla. Ei kanna, ei mitenkään. Ei taas tätä. Saatko? Ei liian tasainen! Mene suoraan läpi. Kerta, se on ensimmäinenkin. Täällä ei sattu ikinä. Ei, 5-5, minä olen tyytyväinen tuohon. Ei se pisteet antanut, mutta hitto, se oli hieno. Oikeesti niinku jo. Nyt täytyy sanoa, nyt oli skillshot. En ole ikinä näin suoraan onnistunut tässä pelissä kairaamaan. Yes. Ei saatana. Ilman pinkki on sun paskashotti. Mie harkitsi jotain tollasta, mie tuli siihen tulokset, että se oli liian riski. Upuilla ei pidä vihreitä avata. Pakko hakee vaiken tarvi. Pakko hakee vaiken tarvi. Nyt pysäy kunnolla siihen, että heilhaa ohi siitä oranssista. Huhhuh, et kävi lähellä. Nyt hyvää paikka. Suora, onko suora? Kyllä on suora alas. Ois aika jees. Mitä hittoa tuo tekee? Ei.
Se kori pomputti tähän hittoosti. Niin ole. Tos sieltä tultiin. No, kannattaa yrittää. Niin, nyt tulee pinkki, se tarvitaan. No ei sitä kyllä tuolta tarvita, se ota mitään muuta sen kanssa. Jes, just. Voi terve. Ja se sieltä jotain ottaa sen miisokassa. No ei paljon, mistä sit ois mie nyt otan? Sieltä eikä pyhäke pinki johon päin. Mä mie vähän yrit. Tehän riittää. Ei muuta riitä. Ei ottanut pinkkiä eikä mitään muuta. Aloitat erittäin helpon mappin. Ja mihin tää piti lyy? Ei tässä ollut mitään tarkkaa paikkaa. Käytännössä tuli optimaalinen, koska nyt sä saat pinkin ja vihreä. Ja yes, toiselle! Yes. Joo, se oli siinä. Yhdestä jäi kiinnittynyt kultaiselle. Ei ollut vielä peliä siinä. Meni, mut kyllä se ratkesi. Nyt niinku oli 5x5 sotti. Ei se paha tuokaa. Kävi ihan kesken polvi. Ei tuo pinkille pääsy paljon tee, kun toisella on 80 tonne. Alas. Tänne pinkki. Tätä on varmoja pisteitä, varmoja pisteitä. Vittu, aukasin tossa. No voi viineri. Ei tuo mahdollinen. Ei niin. Vittu kun nää liikkuu. Älä. No, sit me lähdetään riski. Suora. Ei oo mitään, kato suora. Mitä sit tii? Annan se yrittää uudesta. Mua ainut keino voittaa se, et sä mut vielä toisen hutin ja menetät pisteet, tai sit mie saan ne loput. Okei, nyt se pitäis saa. Ei. Tuo oli mun ainuu keino käytännössä. Mun oli pakko saa sieltä punnimmata hutia kuin mahdollista. 120 tonni, mutta 60. Hei, pupu molemmille. Tää menee siihen, että kukaan pelkää piilosta. Miten? Wiuu! Ja molemmat pysty, puolet ohi. Et pysty samaan. Jos haluu yrittää. Ei, ihan instavoitot. Sä ottaa pinkit ja kaikki. Aika kova. Mitä sä pysäytetty se toho? Ei mahu. Mistä sä haet?
Vittu, että himoa tässä lähtee. Sen missä? Missä ei ole enää saatavia. Ei mietä, mä hävisin muutakin, niin sillä ei enää mitään väliä. Vihreä tai ei, niin ei tule vaikuttamaan. Ei tule vaikuttamaan pelin lopputuloksessa. Molemmilla on bebaa. Paskamäppi ja tylsä heppa molemmille. No ei voi valita. EG. Vörtti. Ei niin vörtti kuin siun, mutta vörtti. Saatana, se päästä slaida. Tää voi tähän tunte, ei muuten pääse. Ei nyt mene oikeesti tunti, sit tuli sen verran pallo, että uskalla kelaattaa se liikahto. Ei, aina tulee jotain. Hän otti se longi. Ui, saa miettiä, otta se pinki. Ihmettä se oikein touhut. Ei oikein itekään tii. Ei paljon hepposoti tauta. Ah! Tuli just kurkistamaan sieltä. Enkähän se slaidais. Kyllä se slaidais. Vittu, se antaa vielä enemmän, kun se on siellä se oranssin määrä on paljon isompi. Sitten tehdään samaa toisin. Seuraavaksi laitetaan tuoreekä sitten. Nyt menee tovi. Eikä mene. Pakko kella. Vittu, mitkä pisteet. Slaidi ja slaidi. Et sit voinu ottaa sitä ekstra. En helvetissä. Tää päättää miinusta, kun 100 000 ihan helvetissä. Yritän.
mihin vaan paitsi pinkki, niin kaikki on hyvin. En tiedä. Perkele. Kyllä. Pinkki tai 50 tonne olisi ratkaissut. Minimoin tappion. Nyt jos pääset sinne, niin kovat pisteet. Todella hieman, kun me lähden tämän kautta. Etkä vittu jää siihen. Pitut. Kallis virhe. Epic fee. Katos mitä täällä. Tosiaan tosen helppo. Onneksi ei ole varmassa, saattaa olla, että se peilaa kaiken. Ei ole se pari. En voi silti sanoa, että itse olisi tuohon tyytyväinen. Saataville. Tuleeko muuta on se kysymys? Tulee. Paljonkin muuta. Oho! Sieltä tuli. Sieltä napsahti. Ei sitä tämä kysyikin veli. Osuma riittää, niin ei vaikuta. Ei ole tänään mäpi tullut kyllä ei minun puolella mitenkään. Ja sit vielä osuu tollasesta kulmasta, kun osuma riitti. Come on! Tollasella ahneudella ois saanut olla kyllä hutti. Ihan ilmasta. Oliko 5x5? Ah! Tosi se hitto nolraa boostimilla. Tämähän on täskään tosi ihan unelma. Peli paras hahmo. Ei. Heitti väärälle puu. Ei. Mene poit. Just siihen miekösin lyön. Ihan just siihen samaan kohtaan. Aina punch. Se oli niinku bubu. Ei pöllöllä ei tehny mitään tässä. Mä pistän vasta tuonne ravuustimet tohon OP, kun on tos ainut paikka, missä ne voi tippu nuo pallot on reunoista, ne ravuustimet on siellä blokkaamassa kaiken. Just tuo on ainut suunta, miten se voi välttää sen. Lähetty pinkin kautta. Todellakin lähe. Peilaa. Lähe. Ootko vittu tosi?
Se otti sen yhden. Se riittää. Ottaa sekin. Ottaa vaikka ja mitään. Se oli nyt 5-5. Skillshot feilas. Se menee suoraan siihen hitopinkkiin sit. Ei sen. Tuota mie mietin. Se oli must. Se oli ainoa mikä oli jäljellä enää, mikään muu ei ollut varma. Mikä hitto sen tonne päin heilaa? Ettei sun mitään ees. Jaa ilmasta. Tänään sinä olet saanut joka kerta hyvällä hahmolla ilmassa. Sinä et ole missannut käytännössä yhtään vihreätä hyvällä hahmolla. Ai nyt se pinkki, kun olet sinä hollilla. Tuohan ei kyllä niin kuin hyvä. Tää mene kato sanomaan. Ui saatan, tekis mie. Ei. Ha! Ysi paskaa pyramidista, kun tässä hito peruspeklessä ei saa näistä Eye of the Pyramid -bonusta, niin se aina paskaksi. Ei oo balanssit kohilla. Ei. No ei siitä toteeta pinkkiä. Se oli niinku 5-5. Siu. Joo. Huomasinpahan ennen kuin ammun. Lähellä oli toisen käden huitosta. Tolla haavalla tässä saattaa olla tuo vihreä kova. Joo, huomattavasti parempi kuin monessa muussa napissa kyllä. Ei nyt ei lähe.
Kyllä se paskamäppi voi. Paskamäppi on paskamäppi. Kaikkea siellä oli, mutta ei se mitään ekstroa saa. En tiedä. Onko miinuksen arvosta? Oh, mistään muualta ei saa varmaan osumaan kuitenkaan. Tää sen taas saattaa suoraan se. Otat mut tässä vaiheessa ottaa. Etkä ota sitä. Osuma riittää. Onnea voittaa. Ei se paljon auta. Ei tullut pisteessä hirveitä kirii. Ei, molemmilla on kakkakatti. Paskaa. Hahmo aivan paskassa mappissa. Tuli sit vielä ulos siellä. Jaha. Mä tykkään täskentä siitä, kun on rososin on pinnat, että näin niinku nää koulut ei tasaasi. Ei oo. Tuohon aikaan sattu tehdä. Ei helvetti. Niin, tuskella lähteä samalla linjalla. Yeah. Saatiin piste. Mistä sä haet piste? Ei no, minä olen näittekään se luovuttanut, kunhan nyt lätkitään sen aikaa, minkä se tänään jaksat pelaa. Ei, minä pääsin aloittamaan. Paskan mapi. Kunhan lätkin menemään, en yritä enää ottaa kiinni, en pisteissä enkä niissä tuota voitoissa. Voitot karkas ajat sitten, pisteet karkas joku aika sitten. Nyt jos antais sama pallot, vihreä ja pinkki. Anta, ole, sait mitä haluusi. Lähet sieltä.
Yllättävän hyvä, että se korjat siinä. Paremmat kuin sillä siupaskapommilla. Kyllä se vaihtuu. Ei vielä. Paljon hyödytti se oottaminen. Ei saamme sieltä kaikki punaiset. Jäljessä vielä kokonaispiste, se ei maha minkä. Hitto. Tossa olisi ollut chance. Ammun pikkasen liian vasemmalla. Aa. Jaha. Se on niinku akkotila. Vittu. Käyks se noinkin? No, osuttaa et. Ei kun osuma pakko, mut silloin jos osut, niin voit. Hei. Sieltä on laki. Niin kun sä lakit laitas ulkorannosta, kun sä osuu siihen sisäkoriin, niin siitä se jostain syystä osaa antaa sitä lakibounssia. Tää mennä sitten tekee hakea bonukset jo. Ei me aina sivua lotta. Ei meidänkä tarvii mestari huutamia, että vejä itse paremmat piste. Joo, ei mitään ahnetta paskaa pöllöä käytetä. Ah! On se mahalle, mutta... Lähetkö siitä kokeen? Ei oo vörtti tuo. Mä olin varma, että siihen lähet kokeilemaan sitä liikin mahdotonta. Nyt tulee kyllä epilepsia. Joo, se oli siinä. Jatka. Kaikki mahdollinen. Oho! Tääkä paha ollu. Oho! Ongelma on, että se pöllösotti on vielä tekemättä. Se on äskeinen shotti oli muuten vaan hyvä pistet. Nyt siellä vasta saat sen 30 tonne. 10% vaan enemmän. Ei sillä ole mitään väliä, siis se lukemaan jotain feikkiä. Se on ihan sama, mitä siinä lukee, niin se ei oikeastaan vaikuta yhtään mihinkään. Ei, se on kyllä kaikkein paras ja lyövä se no improvement. Eli silloin se lyö sen siusolti. Siis se onhan hanurista. Silloin se on nimenomaan täysin turha haaskannut sen bonuksen. Ei vittu, meidän on just sulla voitoon. Et välttämättä, me ei tarvi ihan hitos pisteet. Enee 50. Viimeisen tähtäsi. Vittu. Kymppi. Tarkkaan se piti tähätä, että se sinne meni. Todellakin pinkki on arvokkaampi kuin vihreä tol hahmo. Jaa. Oletko kova, että se menee bonuksi?
No meillekin ei ottanut hitto oranssia ollenkaan. Kaikesta noista vain kaksi oli oransseja ihan lopusta. Selvä. Kiitos. Taas vaan yksi oranssi. Mie kerään kohtalaisen paljon noita sinisiä, mutta noita hito oransseja ei vaan tule. Ah! Come on! Range. Surullist. Oli surullist. Riittää range. Tääkin on äänet minun vaihtanut. Äänet pitää jo lukea. Koska huomenna katsotaan päivän latailla, niin... Joo. Tuohon low-pedeskin mietit. Aina tulee hyvä tai huono sotti, niin painan tuot nappit sinne, kun kuuluu tuossa nauhoituksessa liveessä. Se on asiallista. Ei näin sulla epic fe. Vielä sillä on. Hitto, se on riski kummin päin vaan. Mites tästä reiästä? Siitä se ei ole riski, mutta se ei saa mitään muuta. Mistä minä äsken tähtäsin? Tää on ne siulat täp. Joo, kyllä tämä Sörki hoiti nyt tämän hommaa tähän hyvin. Ei. Ei tuu aloitus. Enää ota sitä, kun se vetää molemmat pieniä. Tietenkin se päästä sen, mitä joo. Ah, hyvin kerran. En valita. No niin. Mien päästä tän. Miksi otit sen? Tuo ei todellakaan ollut vöretti. Ilta pois. Ei tää kukka. Mikään siltä voi. Tää kukkahan paska tässä vanhassa peiklissä. Se on sit toisessa vaan, kun tää on boostattu paremmaksi. Sieltä on tässä kuin 3 tai 4 noita oransseja joka kerta. Terve. Sillä oli outo kuulu. Nyt ei oo mitään heu mihin ampus. Helppo. Mitä veti ääni? Se oli niinku epic fee. En riskeera, vaikka pinkki olisi ollut hyvässä paikassa. Sen verran hyvä johto, etten taisi vähän sen ajokkuusta omiin muroihin. Missä sinulla on hieno johto? Ei enää missä, sinne se meni. Jee, sieltä tuli padam. Ota yksi. Sieltä se johto on palautettu. Ja pyysin ottamaan yhden. Eli vituiks tää homma. Pääsin palauttamaan paskan mäppiin. Paskan mäppiin, paskan aloituksen, paskan paikka. Ei, ei. Onnea voittajalle. Ja aika hyvin se rikkona sille, että sinne ei pääse. Täällä ei ole mitään. Tästä välistä ei pääse, mihinkä toi on blokkaattu.
Ei ollut nyt ihan niin ilmanen kuin olisi voinut olla. Se niinku just täydellisesti rikko sille, että sinne ei helpolla pääse. Pääksi tolle. Pääs sinne vaikealla. Nyt sinne yrittää, niin... Kato. Hei, se meni sinne hyvälle puolelle. Se oli niinku oikeesti hyvä. Tää laittaa se ääntä. Ja. Ihan hyvät pistet. Hirveellä tähtäyksellä siihen pinkille, mutta ei mennyt. Varmat paikat vähis. Ei. Osuma. Aika siinä ja siinä. Osuma pakko on pelottava. Mie katsoin, meneekö avaamaan, meni toiselta puolelta. Tai toista kolosta päästä sisälle. Ei voi, mutta kyllä sit nyt pääse. Hei! Tuu. Mies ei halunnut slaidata sinne. Se nyt tuhoaa sitten suunnitelma. Olisikohan se onnistunut? Ei välttämättä. Aika tiukkaus tee. Se oli kovaa. 5-5. Hyvä kusi furoihin. Ei! Ei! Ootko ei, tosissaan? Niinku, ei mitenkään, ei niinku, ei mitenkään. Siit voi saa, kyllä. Mutta ei saa. Ei, se pinkki tuli semmoseen paikkaan, että nyt se ottaa molemmat. Paskimpia pöllösotteja, mitä on ikinä nähnyt. Mien luovu. Minulla on vielä yksi otti aika. Come on! Ja nyt se nykää se siellä. Me lähes yrittämään. Jos se olisi niin paljon yrittänyt. Jaha.
Hitto, kun se antaa sen point boostin. Siis tuo on paras, mitä täsken taas voi käydä, että se point boosti on siinä veessä, kun sitä ei voi missata. Se on niinku ilmanen aloittaja etu suora. Nyt olisi niinku pakko, jos haluaisi pisteitä, mutta... On tää reilu. Aloittaa saa 32 tonnia, se joka löi toisen saa tonni. No, siitä se lähtee. Siihen hyppää vihreässä. Ei siinä. Kaikki muu paitsi vihreä. Etkä mene sinne slaida. Et mene sinne slaida. Tämä on minun homma. Millä hitolla se onnistut pysäyttää sinne? Hitto, mitä se kori lähtikin noin aggressiivisesti? Kiihytti ihan hittoosti. Tänään voi yrittää. Tuo kun on kerätty, niin sen jälkeen mennään voi saada sitä. Kovaa. Tätä mappi, joka on tullut pitkää aikaa. Onneksi on lähtenyt pinkiperä, siltä olisi mistä ollut saatu. Vähän pinkiperä. Kovaa näälläkin. Mutta jossain vaiheessa alkaa mieti syömähommi. Ihan just lähtee. No syömään nukkuu. Väsyttää ihan helppo. Onko aina kun meillä on johonkin sinne oikein paikka siulla? Varmasti oikein tästäkin jotenkin. Ei. Katsotaanko eka kerta, kun kumpikaan ei saa vihreä pitkään aikaa. Voitit väkisi, mitä ei ollut tehtävissä. Perkele, kaikki mahaa. Ja viite. Ei sanoa, että jäisi harmittamaan.
Sieltä ihan. Silloin kun antanut periksi 15 peliä sitten, niin ei sillä ole merkitystä. Oli kyllä jo taputusta arvoinen suoritus. Miten musta tuntui, niin kun sä aloittaisit 5 kertaa putke? Miten sä pystyt missään noin ilmaisen vihreä? Ei mitään käy. Ei saatana, se menis. Se on ponareissa paikka. Ei oo. Nyt en tii. Ei tuolle paskas paikas, pakko lähteä ton perä. Vanhalla kukaan olisi arvokkaampaa. Vanhalla kukaan olisi arvokkaampaa ottaa pinkki, mutta se olisi ollut liian epävarma. Ei kam. Ei. Ei. Niin se oli. Kaikki toi sihtaaminen hukkaan. Oh. Sieltä se onnistui moraalilla sen nappaama. Et on mahdollista tommonen slaidi tosta. Ii, oli aika mielenkiintoinen. Jaha. Ilmanen. Ilman. Mikä on ratkaisusi? Ratkaisusi vaan puhuttiin. En osunut miekin. Oli kyllä molemmat epic fail. Ei siis kumpikään niistä ei oikeastaan vaan ollut ilman. Mitä? Viimeinen peli ja sit mieleen hei. Naisi valot. Vittu, nyt se meni sen paikka sen takia. No, meni muutakin. Ei riittänyt kärsivällisyys enää ottaa uutta. Kopista. Kato vaan. Kyllä aika laime. Vitus lähellä. Taas sillä super... Ei hittona on paskat nää ravustimet, mutta tässä sillä lyö suoraan alaspäin noista. Niin. Ja sinnehän se tietenkin menee pinkin keräämään. Vau, wow, otti ne yhden ekstra. Oliko vörtti? Kokonaispelin hävinenä sillä ei vaan ole merkitystä. Tää on oikein se pinkki. Ravustimet loppu näin nopeasti. Jaha. Paskia ne tuli ilti. Osuma riittää. Okay.
Ai. Paljon me voi. Kuuden pelillä ja melkein 400 000 pisteet. Hei, kerrankin me voi tietää. Joo, ei tänään ei ollut oikein minun puolella nuo mappit. Thank you.